Terve. Olen täällä Pariisin autonäyttelyssä. En tiedä kuinka monetta kertaa on täällä käymässä, mutta täällä on taas. Ja, yllättävän hyvin autonäyttö on elpynyt siitä korona-aikojen ja muiden ahdingosta. Ja nyt ollaan taas ihan niin kuin tosi meiningillä mukana. Siellä on myös Renault, tosiaan tosi vahva kattaus. Tuskin on koskaan ollut näin vahvaa kattausta. Käy katsomassa videolta, mitä sieltä löytyy. Tässä on uusi Rellu Vitonen. Tämä nähtiin aikanaan Pariisissa ja pari vuotta sitten konseptina. Nyt se on sitten tämmöisenä ihan rehellisenä tuotantomallina täällä. Kurkistaa vähän tavaratila. Syvä, korkea, pieni autohan tämä tietysti on. Keltainen tietysti ehdottomasti paras väri, kun tästä tämmöisestä autosta puhutaan. Neliovinen. Taaksekin mahtuu. Ihastellaan tätä ohjaamoa vähän. Sinne sitä virtaa menee. Tämä taas voisi olla ehkä enemmänkin konseptiauto. Renault 4, eli täyssähköinen tipparellu. Tässä on hyvin paljon samoja muotoja kuin siinä oli aikaisemmin tuossa alkuperäisessä tipparellussa. Etenkin tämä takalamput. Nämä niin kuin näyttää siltä. Mennään tänne vähäksi aikaa kyytiin. Tää on musta makeen näköinen ohjaamo, siis ihan mukavan näköinen. Tässä on oikein tämmösiä niinku painonappeja, kunnollisia painettavia nappeja. Tää näyttö on musta kiva näköinen. Tää on musta tyylikäs. Ehdottomasti. Alppinen onkin tulossa Suomeenkin jo ensi keväänä ja aika namupalahan tää on tää pieni Alppinen 290. Makeen näköinen. Tää on kokoluokaltaanhan tää on tietysti ton Rellu Vitosen kokoinen, mutta on jo semmoista sporttisuutta ja sähäkkyyttä todella reippaasti. No sit on tämmönen Alppinen konseptiauto. La batterie, la mécanique et le châssis. C'est une Alpine. Donc en fait, une batterie, on a souvent c'est ça. Regardez. Täällä on paljon ranskalaisia merkkejä, Peugeot, Citica ja Renault. On myös Bemari, on Volkkari, Audi ja kiinalaisia merkkejä aika reippaasti. Tämä on tämmöinen sekalainen kattaus tässä. Sitten on erikseen vielä näitä koeajovideoita ja joitakin yksityiskohtia juttuja. No vaikkapa Teslan Cybertruck, Kybertruck, siitä on oma pätkänsä kanssa varmaan tulee. Tuskin mä tähän sotke.